Työmarkkinoiden kevättä on kuvailtu kaaukseksi ja kriisiksi. Varapuhemies Paula Risikko kertoo, miten tilanne on heijastunut eduskunnassa käytävään keskusteluun. Hän myös listaa, mitkä asiat menivät pieleen sote-uudistuksessa ja sanoo, miten asia voidaan korjata. Tätä kevättä ovat leimanneet lakot ja kiistely hallituksen työelämäuudistuksista. Työmarkkinoiden tilannetta on kuvailtu kriisiksi ja kaaukseksi ja näin. Että kuinka eduskunnan varapuhemies Paula Risikko, kuinka tämä on heijastunut tänne? Onko täällä jotenkin niin kuin kiistely ollut erityisen tulehtunutta vai onko tämä ihan tavanomainen politiikan kevät? No kyllä tämä tietysti on monipuolinen kevät. Mä jo ennustin silloin vuoden alussa, että tästä tulee varmaan yksi vaikeimmista, kun on niin monta isoa asiaa. Talousasiat, turvallisuusasiat ja sosiaali- ja terveyspalvelut, jotka kaikki puhuttaa ihmisiä tällä hetkellä. Niin ennustin, että tästä tulee yksi vaikeimmista omankin uran tähän mennessä olleista keväistä. Mutta sitten taas tämä aihe, nimenomaan työmarkkina-asiat ja nämä, niin kyllähän tämä hyvin perinteistä keskustelua on sinänsä, että ja asiat täällä menee eteenpäin ja sitten on tietysti keinoista ollaan eri mieltä ja niistä keskustellaan, mutta en näe, että tässä nyt mitään kovin erityistä olisi. Niin, silloinkin on vuosikymmenten kokemusta tästä niin kuin tavallaan prosessista ja retoriikasta, eli et näe, että tämä tilanne olisi jotenkin erityisen tulehtunut tai että olisi niin kuin jotenkin retoriikka erityisen tulehtunutta. No ei, yleisellä tasollahan aina ajatellaan, että onko nyt jotenkin muuttunut eduskunta. Mutta että voin sanoa, että kun olen aikoinaan katsonut noita pöytäkirjoja aikaisemmista ajoista, niin kyllä aina sitä sanansäilää on käytetty. Ei täällä niin kuin sillä tavalla muutosta ole tapahtunut. Se on tietysti aina ymmärrettävää, että kun tämä keskustelu tulee sinne olohuoneisiin tänä päivänä paljon helpommin kuin aikaisemmin, niin ja kansalaiset ottaa kyllä hyvin paljon kantaa siihen, että kuinka täällä keskustelua käydään, että räksytyksestä ei tykätä ja sitten taas tykätään henkilöistä, jotka pystyy perustelemaan, vaikka ei oltaisi samaa mieltä, mutta että sellaisista tykätään, sellaisista puheista. Mutta tästä asiasta niin tämä oli ihan aika lailla odotettavissa, että keskustelua käydään ja keinoista ollaan eri mieltä. Aivan. Tässä on viime aikoina käytetty sellaisia ilmaisuja ikään kuin, että tämä tilanne työmarkkinatilanne olisi niin kuin jumissa, että se olisi niin kuin nyt, kun on ollut näitä poliittisia lakkoja, niin että ikään kuin että se olisi jumahtanut paikalleen ja nyt vain jollain tällaisella kompromissilla sitä saisi eteenpäin, mutta että eikö kuitenkin tosiasia ole se, että tämä lainsäädäntöprosessi etenee monilta osin ihan normaalisti, eli on näitä niin kuin kuulemisia näin, että se. Joo, ei se näy täällä se jumissa olo millään lailla, että täällä asiat menee, meidän tehtävä on viedä asioita täällä eteenpäin, meidän kansanedustajien ja valiokuntien, ja ne kanssa menee täällä eteenpäin. Että ihan normijärjestys on näille laeille, jotka täällä on nyt näistä työelämäasioista, ja osa on vielä lausunnoilla, ja niitä odotellaan tänne, ja siitä se taas sitten lähtee niiden käsittely. Tämä on ihan normaalia, täällä ei ole mikään jumissa. Aivan. Tässähän on nyt lähiaikana tulossa mahdollisesti käsittelyyn tällaisia itärajaa koskevia lakihankkeita, jotka voi vaatia niin kuin laajaa tukea, eli ei selvittäisi vaan hallituksen enemmistöllä. Eli näetkö, että onko täällä niin kuin mahdollisuuksia sellaiseen laajan sopimiseen eduskuntapuolueiden välillä, että jos on tällaisia kansallisesti tärkeitä hankkeita, että myös oppositio mahdollisesti saadaan mukaan tällaisissa kysymyksissä? No kyllä mä todella toivon. Entisinä sisäministerinä toivon todella, että päästään yhteisymmärrykseen ja saadaan myös niitä lakeja eteenpäin. Se on totta kai, se on lainsäädännöllisesti hyvin vaikea lainsäädäntöä ja se nyt näkyy siinä hallituksen esitysluonnoksessakin, joka nyt on lausunnoilla ja siihen on kommenttiakin tullut, mutta todellakin totean, että täällähän on päätettävä se, että annammeko me Putinin vaikuttaa tuolla tavalla Suomeen vai aivan. Emme. Ja mielestäni se päätös ei pitäisi kovin vaikea olla. Aivan. Kysyisin vielä sote-uudistuksesta, joka runnottiin läpi Marinin hallituskaudella. Miltä mielestäsi nämä muutokset näyttää nyt, että mikä mahdollisesti meni pieleen ja mikä onnistui tai mitä mielestäsi pitäisi muuttaa, että kirjoitit aiemmin blogissasi siitä, että nämä vuosi sitten aloittaneet hyvinvointialueet on jo monilta osin vaikeuksissa ja että sieltä puuttuu rahaa ja henkilöstöä, eli ilmeisesti jonkinlaisen kriisiin on jo ajauduttu. No kyllähän tämä oli ennakoitavissa. Se, että viime kaudella tämä runnottiin läpi ja
itse olin vastustamassa sitä nimenomaan tätä sote-järjestelmää. Tiesin, ja totta kai olen edelleen sitä mieltä, että jotainhan piti tehdä, mutta se, että nyt satsattiin hallintoon, kun olisi pitänyt satsata palveluihin. Ja nyt se näyttäytyy juuri se, mitä ennustin ja ennustettiin jo viime hallituskaudella ja viime eduskuntakaudella, että kun siellä painottuu nyt hallinto, niin asiatkin keskittyy hallintoon, aivan, kun nyt pitäisi keskittyä palveluihin. Ja kyllä todellakin nyt puuttuu sekä rahaa että henkilöstöä, ja nyt se on se vakavampi asia, on tietysti henkilöstön pito ja vetovoima, että saadaan pidettyä alalla hyviä henkilöitä. Ja kyllä se nyt pitää satsata erityisesti niihin palvelujen saatavuuteen. On kaksi asiaa, miksi tämä koko ruljanssi piti tehdä, on se, että perustason palvelut pitää vahvistua ja niiden saatavuus pitää parantua. Ja toinen oli se palveluketjujen sujuvuus, että kun meillä on pitkäaikaissairaita, jotka tarvitsevat sitä erikoissairaanhoitoa ja perusterveydenhuoltoa ja sosiaalitoimia, että se on sitten sujuvaa, eikä se ole päällekkäistä ne palvelut, ja että ne todella soljuu sen ihmisen kannalta hyvin. Aivan. Ja eikö yksi haaste ole tämä, että koronapandemian jäljiltä nämä hoitojonot pääsivät vähän paisumaan, eli ikään kuin, että ei väestö muutenkin vanhenee, eli tässä on aika kova paine näille palveluille myös. No kyllähän koronapandemia aiheutti meille sen, että näitä hoitojonoja tuli lisää, ja sen lisäksi monet muut asiat on tässä nyt oikeastaan voi sanoa, että tässä meidän edessämme, että eniten resursseja meillä tällä hetkellä menee mielenterveyspalvelujen, ja siihen se tarve on suuri. Ja sitten tietysti nämä kansansairauksien hoito ja sitten tietysti ikääntyvien palvelut, kun meillä on ikääntyvä maa, niin myöskin niihin tarvitaan resursseja. Mutta ne on myöskin sellaisia, joissa voidaan sitten pohtia, että miten nämä tehdään. Mutta sielläkin tarvitaan nimenomaan niitä lähipalveluja ja tarvitaan sitä, että ne on mahdollisimman lähellä sitä ihmistä ja hän saa oikea-aikaisesti nopeasti apua. Ja nyt olisi keskityttävä siihen ja tuotava tähän sote-uudistukseen se ihminen takaisin. Aivan. Paolo Risikko, kiitos haastattelusta. Kiitos.